Raaseporin Snappertunassa, noin tunnin ajomatkan päästä Helsingistä, sijaitsee linna, joka saattaa olla tuntemattomampi niin sanotulle suurelle yleisölle. Toisaalta joku saattaa tunnistaa sen teräsbetonin musiikkivideosta Orjatar, tai varsin erikoisesta oikeuskeisistä, jota käytiin jokunen vuosi sitten liittyen laittomiin kaivauksiin linnan alueella. Kyseessä on Raaseporin keskiaikainen linna, joka on tämän viikkoisen Daytalk Suomen jakson aihe. Jos haluat osoittaa tukeamme pienelle ja toivottavasti kasvussa olevalle kanavallemme, niin paina peukkua tykkäyksen merkiksi, tilaa kanava, ja jos olet tehnyt jo molemmat, niin laita notifikaatiot päälle niin et missaa mitään meidän tulevista jaksoistamme. Siirrytäänpä nyt Ruotsin valtakauden aikaan ja Raaseporiin. Äkkiseltään ei välttämättä uskoisi, mutta Raaseporin linna seisoi alkujaan saarella. Linna itsessään ei ole suinkaan siirtynyt, vaan meri on vetäytynyt kauemmas vuosisatojen aikana tapahtuneen maankohoamisen seurauksena. Nyt linna seisoo merellisen saaren sijasta siis 2 kilometrin päässä meren rannasta, sisämaassa. Ammoisesta merenlahdesta muistuttaa vain jäljellä oleva Raaseporin joki. Miten linna sitten rakennettiin ja miksi? Aikansa mahtimies, Bo Joninpoika Grip rakennutti sen ensimmäiset muurit 1360- ja 1370-luvuilla. Tarkoitus oli puolustaa hänen ja myös Ruotsin etuja menestyvää hansakaupunkia Rääveliä eli Tallinnaa vastaan. Linnoituksen sijainti valikoitui helposti puolustettavalle paikalle sisäsaariston saarelle. Sitä suojasi myös sen alla oleva jyrkkä kallio, korkeat muurit ja ympäröivä vesistö. 1370-luvulla se nousi läntisen Uudenmaan hallintokeskukseksi. Se oli myös tärkeä sotilaallinen tukikohta levottomina aikoina, jolloin Ruotsin valtakunta oli ajoittain sisällissodassa ja kärsi samalla Itämeren merirosvojen edesottamuksista. Raasepori edusti myös Ruotsin vallan läsnäoloa sen itäisissä osissa Turun, Hämeen ja Viipurin linnojen ohella. Linna itsessään ei edusta ulkoasultaan eleganttia suunnittelua. Joku voisi luonnehtia sitä jopa varsin karuksi. Itse asiassa se on varsin tyypillinen keskiaikainen linna, joka on rakennettu maaston ja rakennusmateriaalin ehdoilla. Vastaavana toisena esimerkkinä toimii muutama vuosisata myöhemmin rakennettu Kajaanin linna, josta myös teemme aiemmin jakson. Linna itsessään rakennettiin valmiiksi 100 vuoden aikana. Raaseporin linna muodostuu päälinnasta ja 3 esilinnasta. Näiden esilinnojen välissä päälinnan itäpuolella oli porttitorni, joka itsessään oli puolustusvarustus nostosiltoineen. Linnan ulkopuolella, meressä, oli sitä kiertävä laaja paaluvarustus, jonka tehtävä oli vaikeuttaa kutsumattomien sekä vihamielisten laivojen pääsyä itse linnalle. Osa näistä puisista paaluista on vieläkin löydettävissä linnan ulkopuolella olevalla nurmella tai jokea mukailevassa kaislikossa. Kuten muutkin keskiaikaiset linnat, myös Raaseporin linna oli alueensa talouskeskus. Sen alaisuudessa oli laajaa karjataloutta, jonka lisäksi tiluksia, joihin kuului niin pelto kuin laidun alueita. Olipa sillä myllykin. Rakentamisen aikana alueen talonpojat olivat osallistuneet rakennustöihin. Sen ohella ja linnan valmistuttua he tekivät myös maataloustöitä. Kaikki luonnollisesti osana työvelvoitetta eli taksvärkkiä. Raaseporin linnan huippukausi sijoittuu selkeästi 1450- ja 1460-luvuille, siis alle 100 vuoden päähän rakennustöiden aloittamisesta. 1465-1467 linnan herrana ja hallitsijana toimi muuan Knutson Bonde, joka asui siellä hoveineen. Bondella on varsin vaikuttava tausta, sillä hän oli toiminut sekä Ruotsin että Norjan kuninkaana. Ruotsin kuninkaana hänet tunnetaan myös nimellä Kaarle 8 ja Norjan kuninkaana nimeltä Kaarle 1. Jos mietitte, miten hän oli kuninkaana useaan otteeseen, niin vastaus löytyy monista kapinoista ja sodista, joita silloisessa valtakunnassa riitti yllin kyllin. Bonde oli milloin syösty vallasta ja milloin maanpaossa. Raaseporin ohella hän vietti näitä aikoja ja joissain tapauksessa piti hoviaan valtakunnan tilasta huolimatta muun muassa Turun sekä Viipurin linnoissa.
Raaseporin vuosien jälkeen hän nousi kuitenkin vielä kerran valtaistuimelle, jossa pysyikin aina kuolemaansa saakka, siis vuoteen 1470. Raaseporin linna oli onnekas, mitä tuli linnanpäälliköihin, sillä myös useat Knutson Ponden seuraajista kuuluivat Ruotsin valtakunnan merkittävään ylimystöön. He myös asuivat linnassa pitkiä aikoja. Esimerkkinä voimme mainita vaikkapa Ruotsin valtionjohtajan Sten Sture vanhemman, joka asui linnassa 1480- ja 1490-lukujen vaihteessa useampaan otteeseen. Siellä hän isännöi Viroa ja Liivinmaata hallinneen saksalaisen ritarikunnan kanssa käytyjä neuvotteluja. Vuoden 1500 tienoilla tanskalaisten alati kasvava uhka vaikutti jo aina Uudenmaan rannikolla saakka. Ei ole varmaa, millaisten taistelujen seurauksena linna siirtyi Tanskan joukoille vuonna 1521, mutta varmaa on, että vallanvaihdon jälkeen henkensä menettivät ainakin linnanpäällikkönä toiminut Nils Eskilsson ja kuninkaan sanansaattaja piispa Hemingad. Molemmat mestattiin varsinaisen vallanvaihdon jälkeen. Tanskan valtaistuimella oli tuolloin koviin otteisiin uskova Kristian II, joka vain vuotta aiemmin oli järjestänyt pahamaineisen Tukholman verilöylyn, jolla hän yritti tukahduttaa ruotsalaisen vastarinnan. Verilöyly järjestettiin Kalmarin unionin kuninkaana hallitsevan Kristian II kruunajaisissa, joihin hän oli kutsunut Ruotsin ylhäistä aatelia. Kalmarin unioni oli vuosina 1397–1523 toiminut Tanskan, Norjan ja Ruotsin liittouma. Jäsenvaltakunnat säilyttivät erilliset lakinsa ja valtaneuvostonsa, mutta niillä oli yhteinen kuningas. Joka tapauksessa juhlallisuuksien ollessa käynnissä oikeus tuomitsi kaikki Kristian toista vastustaneet vieraat kuolemaan. Heidät vangittiin ja mestattiin. Gustav Vaasa, joka muutamaa vuotta myöhemmin nousi Ruotsin valtaistuimelle, pelastautui, koska hän ei ollut mennyt juhliin. Hänen isänsä, lankonsa ja enonsa teloitettiin, jonka lisäksi hänen äitinsä ja kaksi siskoaan kuolivat myöhemmin vankeudessa. Verilöyly toimi tarkoitustaan vastaan ja synnytti ruotsalaisten keskuudessa laajan kapinaliikkeen, jota johti Gustav Vaasa. Palatkaamme nyt kuitenkin takaisin Raaseporiin, joka oli vuonna 1521 tanskalaisten hallussa. Vain 2 vuotta myöhemmin Ruotsin kapinalliset ja Gustav Vaasan kannattajat valloittivat linnan takaisin. Piiritysten ja taistelujen seurauksena linna oli huonossa kunnossa. Perimätiedon mukaan se oli vaurioitunut pahoin tanskalaisten tykkitulessa, joka kertoo kovista taisteluista sen menetykseen liittyen vuonna 1521. Vaurioista johtuen Ruotsin kuninkaaksi noussut Gustav Vaasa pohti, tulisiko linna hylätä lopullisesti. Linna päätettiin kuitenkin säilyttää osana Ruotsin valtakunnan hallintokeskuksia, ja niinpä se sitten kunnostettiin. Raaseporin linna nousi jälleen voutikuntansa keskukseksi, jota johti nyt vouti, jonka apuna toimi kirjureita, saaristovouti ja paikallisia rälssimiehiä. Rälssi muuten tarkoittaa erioikeuksia, jotka kirkko ja ylimöstö hankkivat itselleen. Säätyopin mukaan maallisen rälssin tuli suorittaa valtakunnalle sotapalvelusta ratsain. Tämä oli edellytyksenä verovapaudelle. 1300-luvulta alkaen rälssioikeus oli mahdollista periä, ja tämä muodostikin rälssisukuja. Palataanpa taas Raaseporin linnaan, jossa Voudin vaimokaan ei ollut toimettomana, sillä hänen tehtäviinsä kuului linnan vaatevarasto. Kappelista ja hengellistä toiminnasta vastasi tietysti kappalainen. Palveluksessa oli myös jalka sekä ratsumiehiä noin 20 miehen verran. Olihan Raaseporissa käsityöläisiäkin, kuten leipureita, seppä ja tynnyrin tekijä. Olutta kului suuria määriä, joten olihan linnassa oltava myös oma panimo. Kokki ja juomanlaskija vastasivat ruoan valmistuksesta sekä sen tarjoilusta. Heillä oli luonnollisesti apunaan liuta apulaisia. Saarella sijainneilla linnoituksella oli myös omat kalastajat. Kun palkolliset saivat kaljaa ja halvinta leipää, kestittiin ylhäisiä herran oluilla ja herran leivillä. Historiansa aikana Raaseporin linnoitus oli myös merirosvojen hallussa. Nämä merirosvot tunnetaan paremmin nimeltä Vitaaliveljet. Nämä Itä- ja Pohjanmerellä 1300-luvun lopulla ja 1400-luvun alkupuolella vaikuttaneet kaapparit toimivat Ruotsin kuningas Albrecht Mecklenburgilaisen valtuuttamina.
Heidän tehtävänään oli ryöstää laivoja, paitsi tietysti ruotsalaisia. Veljeskunta tunnettiin myös motostaan Jumalan ystäviä ja kaikkien vihollisia. Vaikka Raaseporin linna oli taas hallinnollinen keskus, muutti Kustaa Vaasa pien mielensä ja alkoi suunnitella uutta taloudellista, hallinnollista ja sotilaallista keskusta. Päätökseen vaikutti myös maankohoaminen, jonka seurauksena meri vetäytyi kauemmas ja linna alkoi menettää merkitystään strategisena sijaintina. Ja 1540-luvun lopulla vanhaa Raaseporin linnaa alettiin ajaa alas. Seuraavan vuosikymmenen alussa sitä oltiinkin jo hylkäämässä. No Kustaa Vaasa löysi uuden kaupankäyntikeskuksen paikan Vantaajoen suulta Helsinginkosken ympäristöstä. Vuonna 1550 sinne perustettiinkin Helsinki, Tallinnan kilpailijaksi. Sen ensimmäiset porvariasukkaat tulivat Porvoosta, Tammisaaresta, Raumalta ja Ulvilasta, tietenkin pakkosiirrettyinä. Helsingistä ei kuitenkaan tullut Kustaa Vaasan edellyttämää menestystarinaa, ja se olikin kuningaan mielestä pettymys. Kaupunkin satama ei täyttänyt Kustaa Vaasan vaatimuksia, eikä sinne saatu rakennettua linnaa. Kartoitukset uuden keskuksen sijainnista käynnistyivätkin jälleen. Vuoden 1556 alussa Raaseporin linna todisti tarpeellisuutensa, kun se kohosi jälleen vootikuntansa ykköseksi. Se toimi jälleen Voodin linnana sekä Suomen herttua Juhannan hallintokeskuksena. Tämä uusi kukoistuskausi jäi kuitenkin lyhyeksi, sillä linna oli huonossa kunnossa. Eipä aikaakaan, kun osa linnasta sortui, mukaan lukien osa olutkellareista. Oluen merkitys keskiajalla oli suuri, sillä vesi oli usein niin saastunutta, ettei se kelvannut juotavaksi. Ehkä kuvaa sen kulutuksesta antaa se, että linnan asukkaan päiväannos oli noin 4,5 litraa. Vuoden 1558 elokuussa Tammisaareen alettiin rakentaa kuninkaan kartanoa ja lopulta vanha Raaseporin linna hylättiin. Helsinkikin päädyttiin siirtämään sen vaivalloisen kasvun seurauksena Vironniemelle vuonna 1640 muuan kenraalikuvernööri Pietari Praahen toimesta. Raaseporin linna seisoi hylättynä ja autiona yli 300 vuoden ajan. Maa jatkoi kohoamistaan ja meri jatkoi näin ollen vetäytymistään. Kasvillisuus ja puut valtasivat ympäristön ja itse linnan. 1800-luvulla linnaa kohtaan herännyt kiinnostus alkoi vetämään matkailijoita puoleensa ja vuosisadan loppupuolella alkoivatkin sen kunnostustyöt. Nykypäivään mennessä linna on käynyt läpi 5 restaurointia ja korjausjaksoa, jossa se on pikkuhiljaa palautettu kohti entistä muotoaan. 1800-luvulla tehdyn ensimmäisen jakson aikana linnan sortuneet muurinpinnat korjattiin, muurien sisäseinille rakennettiin puinen käytävä ja päälinna kaivettiin esiin. Tätä seuranneiden restaurointien aikana linnan romahdusvaarassa olleet muurit uusittiin, suojakatokset ja linnaa kiertäneet kävelysillat purettiin sekä torniin rakennettiin 2 välipohjaa. Onhan linnaan tehty paljon muutakin ja siellä on suoritettu myös arkeologisia kaivauksia. Raaseporin linna oli muutaman sadan käyttövuotensa aikana nähnyt ja kokenut kaikenlaista ja toiminut valtakuntansa tärkeänä hallintokeskuksena. Lopulta muuttuneet taloudelliset realiteetit, maantiede ja sen huono kunto päätyivät linnan kohtaloksi. Jos et ole koskaan käynyt tutustumassa Raaseporin linnaan, niin voin suositella lämpimästi, se on todella vaikuttava kohde. Tietenkin parhaassa iskussa se on kesän aikana. Oliko Raaseporin linna tai sen tarina sinulle tuttuja? Jätä kommentit ja kokemuksesi linnasta tai tästä jaksosta kommenttikenttään videon alapuolelle, jossa voimme jatkaa keskustelua. Tämä on ollut Teitook Suomi. Kiitoksia sinulle, että olit mukana jakson loppuun asti. Jos haluat tukea pientä ja toivottavasti kasvavaa kanavaamme, niin paina nyt peukkua tykkäyksen merkiksi tilaa kanava ja laita notifikaatiot päälle, jotta et missaa mitään meidän tulevista jaksoista. Ja hei, kuten aina, toivottavasti nähdään ensi jakson parissa.